Nyt on lauantai ja on viikot 39+3. Ja tänään mulla on eka kertaa semmoinen olo, että onkohan nyt jotain tapahtumassa. Mä kävin tänään siellä Ailan Mii-messuilla ja koko sen ajan ja aamun ja sen jälkeen nyt on niinku tullut epäsäännöllisen säännöllisesti supistuksia, jotka eivät ole siis kyllä vieläkään kivuliaita. Mut sit mulla on tämmönen niinku alavatsan menkkajomotus, jota mä en enää voi vaan kuvitella, vaan tää oikeesti tuntuu semmoselta kuukautiskivulta, joka ei lähde pois. Niin nyt mä ajattelen, että alkaiskohan tästä nyt sit jotain ja mitäköhän ensi yö tuo tullessaan. Viime yönä mä heräsin muutaman kerran supistukseen, jotka ei kyllä ollut nekään kivuliaita, mutta kyllä tässä on niinku selkeä ero aikaisempaan. Joten mä en tiedä, lähteeköhän mun synnytysvlogi tästä käyntiin. Tilanne on vihdoinkin päällä. Kello on nyt 5.20 aamulla ja mä en ole nukkunut silmän räpäystäkään. Mulla alkoi ensimmäiset kivuliat supistukset joskus vähän ennen 3. Ja nyt me vaan noustiin ylös, koska en mä pysty nukkumaan. Ja mä haluan jotenkin sen tenssin tonne selkään. Mut niitä tulee siis 5-10 minuutin välein tällä hetkellä. Ne ei ole mitenkään superkivulia, että mä kyllä kestän, mutta ne on selkeästi erilaisia kuin ne harjoitussupistukset. Ja mä oon jotenkin tosi iloinen siitä, että minkälaista se kipu on, kun mä jotenkin ajattelen, että mitä jos se on semmoista vihlovaa ja kamalaa. Mut sehän on tommoista, hyvä tässä vaiheessa sanoa, mutta se on semmoista niinku polttavaa, aaltoilevaa kipua, mitä on niinku helpompi sietää kuin sellaista niinku vihlovaa hermokipua, mitä mä en siedä yhtään. Tää on niinku silleen, mä oon niinku positiivisesti yllättynyt siitä, että minkälaista tää on. Mitkä on tulevan isän tunnelmat? Odottavan aika on lyhyt. No sä et joutunut odottamaan vielä mitään. Tästä se vasta alkaa. Se mua pelottaa. Mulla on sellainen olo, että joudunkin sähkötuoli. Nyt kun painan tästä näin. En mä usko. Kuka haluaa sähköä selkäänsä? Ei kukaan. Okei. Okay. No niin. No helppo sulla on siinä vieressä sanoa, mutta kohta alkaa supistus. Mä, niin, mä en halua sitä. Häälle ennen kuin se tulee. Nyt se tulee. En mä ehtinyt. Mä en halua vielä. Mä en ole valmista. Ei tää Claude ole niin paha, että varsinaisesti mitään kivun lievitystä tarvitsisi, mutta jos toi nyt piti olla ihan alusta, niin mä en niinku tiedä milloin tää loppuu, musta tää on niin outo. Onks tää niinku nyt ohi? Ehkä. Minuutti meni. Pelottaisiko sua? Kyllä sua pelottis. Kyllä, se jännittis. Mitäs ne lukee? Burst. En tunne mitään. Mä en tunne mitään. What? Voi tästäkö näitä valitaan? Aaaa, kutittaa! Mä luulen, että tää on semmoista kivaa tärinää, mutta tää on vaan tämmöstä niinku tiki-tiki. Vähän niin kuin joku rummuttais sun selkää. Sähän tykkäisit siitä. Joo, nyt mentiin. Mutta en mä halua painaa sitä. Tehän sä nyt kokeilla ainakin kerran. Mä en osaa kuvailla, minkälaista tää on. Ei tää kyllä oo tosi paha tärinää. Mä pystyn puhumaankin. Onko tää pahempi tää puusta? Supistus? Ei, siis tää on vaan tämmönen niinku musta tuntuu oudolta, että mun pitää ajatella, että tää toimii niinku
sit kun on oikeasti kivuliaita. Tai tuntuu olla, että tämä jotenkin niin vaikuttaa siihen kivun sietoon. No, olisiko siinä? Pumpui tulee ulos. Tästä se alkaa jännittävää. Nyt mä jotenkin pelota enää yhtään, vaikka kaikkia kamalaa on varmaan tiedossa, mutta jotenkin mulla on aina tämmönen sen fiilis, vaikka mä oon nukkunutkaan minuuttiakaan. Ja kello on kohta 6 aamulla. Mulla ei ainakaan vielä väsytä. Me tässä samalla pakkaillaan sairaalaan tärkeimpiä. Eli scrapple. Kyllä, matkaversio. Joo, mä tulin noita avaa toi sisusta sieltä sisällä. Pitäisikö hei kohta syödä karkkia, nyt kun vielä tekee mieli? Joo. Tai ei mun oikeastaan tee mieli, mutta mä luulen, että myöhemmin mun ei ainakaan tee mieli. Sieltä ensin mä kahdella vaihdun, mutta sit se kätilö haluaa päästä. Ehkä se kaksi riittää. Nyt täällä on meidän herkkukassi. Koska kaikki on tullut sanomaan somessa, että ei sun tee mieli sit karkkia, kun sä synnytät. Niin nyt mulla on ainakin ihan hyvä olo vielä, mä voin syödä karkkia. Onko tää mun vai sun? Oi, tää on ehdottomasti mun. En oo katsonut aikaisemmin kello 6 aamulla kakkea. Aamupalaksi. Oi, on kyllä hyvä. Kirpeä sokerinen. Kuka muka sanoi, että synnyttäessä ettei mennyt kakkea? No, ne on väärässä. Ne on ruvennut syömään sitä väärään aikaan. Liian myöhään. Mä rupesin miettiä, että onkohan tää edes se synnytys? Tai siis, että miten mä voin näin hyvin? Mä mietin samaa, mutta voi olla nyt. Niin. Kyllä. No, tää on vaan alkuvaihe. Kohta mä kiljun. Mut nyt musta tää on oudon jotenkin lepposa. Voidaan heittää läppää. Niin, mua naurattaakin äkkiä. Mä en jotenkin kuvitella, että synnyttäminen on tämmöstä. Että mä pelaan aamulla kello 6 scrapplea Mikon kanssa ja syön karkkia. Ja sitten tässä mä katselen, kun näitä supistuksia tulee ja menee. Brie juusta kahdella iillä. Ei, se on brie. Eikö miksi mä aina tein? Mä menin tohon etukenoon, vaikka ei edes tunnu hyvältä. Haha. Joo, ei nää niin kipeet oo, mä tarvin vielä tulla. Me yritetään mennä vielä nukkumaan. Koska mä en oo nukkunut silmän räpäystäkään, niin mä luulen, että mitä pidemmälle tilanne etenee, sitä huonommin mulla on mahdollisuuksia nukkua. Joten jätän scrapple kesken ja yritetään mennä vielä pehkuihin. Vielä viimeiset karkit. Kello on nyt 11 ja mä oon saanut vähän nukuttua. Mutta näitä supistuksia tulee kyllä nyt niin kuin tosi epäsäännöllisesti. Tuolla oli tommonen 40 minuutin tauokin, kun mä nukuin. Mutta nyt me vaan noustaan ja katsotaan, mikä on meininki. Supistusten alusta on nyt 12 tuntia ja mä oon nukkunut on off. Ihmeä kumma. Ja ne alkoi silleen säännöllisesti ne supistukset, mutta nyt niitä tulee ehkä kerran 20-30 minuutissa. Joten me katsomme Love Islandia ja aloitamme syömään piknikin salaattia. Boost! Onko tää tonnikalaa siinä yhäkin? Onks jotain lohta? Kello on nyt. Paljon kello on?
6:30. Tilanne ei ole edennyt sitten, kun supistukset harvenivat. Mä luulen, että tämä koko juttu tulee kestämään aika kauan. Supistukset jatkuu ja nyt jatkuu just. Ei niitä ole tullut niinku 2 tunnin ajan 5 minuutissa sykleissä. En mä nyt hyvin voi, mutta en mä tiedä, kun niinku että ei musta tarvi vielä mennä. Mutta siis nää tiheenä ihan sikat, jos mä makaan, niin nää on niinku, musta tuntuu, että nää olis niinku näitä tiheitä, jos mä vaan sen pystyssä ja kävellisin. Sit jos mä makaan, niin sit ne niinku, niitä tulee harvemmin ja ne on ilkeämpiä. Kello on 4:30 aamulla ja nyt mä oon valmis lähtemään sairaalaan. Niitä tulee niitä supistuksia ihan koko ajan. Ja mä oksettaa. Mä toivon, että Niko ajaa sika nopeasti. Jorviin. Koska niitä tulee muutama minuutin välein niitä supistuksia, niin mä en usko, että mä selviän sitä automatkaa ilman supistus. Mä teen parhaani. Olo on järkyttävä. Hanaa. No niin, nyt ollaan täällä synnärillä. Mitkä fiilikset Linne on? Nyt on hyvät fiilikset. Kun me tultiin tänne, niin ei ollut, oli aika heikko happi. Ja sitten mä olin sentin auki. Ja sitten mä otin heti kaikki paperit ja mulle tungettiin tuonne olkapäähän joku tuollainen kipupiikki ja pahoinvointilääkettä tästä kanyylistä. Ja nyt elämä hymyilee. Ja Mia on saapunut paikalle. Hei. Ja täällä on tosi hyvä. Nyt on olo on tosi hyvä. Ja supistukset on paljon, nyt ei ole pahoja. Tai siis ne tuntuu ihan kivuleita, mutta ei tarvii niinku oksentaa tai muuta. Ja meillä on tosi ihana kätilö myös. Se on tosi semmonen ammattimainen. Ja mites sä jaksat, Niko? Mä jaksan itse asiassa tosi hyvin. Mulla oli ehkä 5 tuntia sitten oli väsyneempi olo. Ehkä tässä tää jännitys tuo energiaa. Ja nyt supistaa. Nautit varmaan kameran läsnäolosta. Joo, voisit tuosta vielä vähän lähellä. No ehdottomasti. Mia on siis meidän doula. Mm-hmm.
syksyllä olisi tulettelet alas tuolta aluvaimassa puristamassa kampoja. Jos edes kylkuammessa. Kun tavallaan miettii mitä tästä tapahtuu. Niin, ja kaksi ihmistä katsoo tässä, kun saa sieltä puolallisesti. No niin, nyt on epiduraali laitettu ja lapsivedetkin on jo mennyt. Mikä fiilis kaikesta tästä? No, mä sain varmaan 3 paniikkia tossa ja itkin vuolaasti ja kaikki oli mukavasti ihan pilalla ja mä en pystynyt mihinkään, mutta nyt mä oon taas elävien kirjoissa. Mutta joo, tuli ehkä semmoista pientä psyykkistä pelkoa sitten tuon amme-episodin ja siis ei ammeessa tapahtunut mitään, mutta sieltä kun piti nousta, niin sitten oli vähän... Joo, en sanoisi, että tämä on ollut niin kuin maailman miellyttävintä tässä nyt nämä viimeisen tunnin aikana tapahtuneet tapahtumat, mutta nyt mä oon siinä, missä kaikki aina sanoo, että epiduraali on ihanaa, niin nyt vähän kutiaa, mutta ei se on pientä. Niin, se oli musta semmosia ihan kamalia supistuksia, mistä musta tuntuu, että mä en meinannut selvitä hengissä. Silmätkin on tullut turvannut jo kiinni. Joo, vähän on tullut nestehukkaa hikoilun ja kylpemisen seurauksena jo. Joo, ja kaikista reistä tulee jotain. Pari pikkupuklua ja oksuakin on tullut ja tää on ollut aika hevisetti kyllä, täytyy myöntää. Liikehdintää tapahtuu. Joo, mielenkiintoista nähdä, että mä olin siis siinä vaiheessa 3-4 senttiä ohi, kun se epiduraali vaihdettiin. Ja nyt sitten mielenkiintoista nähdä, kun tehdään uusi tutkimus, että miten tämä etenee. Tämä on edennyt hyvin, koska mä olin 1 senttiä silloin, kun tultiin tänne joskus, paljon kello oli. Me tultiin tänne 4 aikaan. Oli se enemmän. 5 aikaa. Joo, siis tänne sairaalaan tultiin 4 aikaa, eikö ollut? Ei ollut, koska 4 aikaa mä olin vielä kotona, 4:15 mä tyyli soitin. Okei. Okay. Tultiin tänne joskus 5 aikaan. Ja silloin mä olin sentin auki. Sitten tehtiin uusi sisätutkimus joskus. Pari tuntia myöhemmin. Mä olin edelleen sentin auki ja sitten yhtäkkiä boom, hommat lähti käyntiin. Niin, katsotaan nyt sitten, että mitä vaan myöhemmin. Tavallaan mä haluaisin ehkä vähän lisää aikaa siihen, että mä voin keskittyä siihen, että kohta pitää ponnistaa. Ehkä mä tässä nyt sitten selviän. Se pari tuntia riittää. No, katsotaan nyt. Tällaisilla tunnelmilla.
Mut mä oon kuullut, että se on hyvä, että se on muuten, että se tarkoittaa repeämmin. Niin. Yhtään mulla ei ole pakko niin, se oli se no, kun mä jotenkin mielessä ajattelin, että tää on nyt ainut, mihin voi vielä vaikuttaa tässä saakulin prosessissa. Niin. Vaan sulle semmonen joku muu kuin oksennusrefleksi. Sekin on hyvä, että siellä on vähän sitä samaa polvista. Joo. Oikein ajattelet sillä työpelvonne niinku peppuun päin. Mm-hmm. Just sitä keilapalloa. Ulos. Varsinkin se eka työtä on yleensä paras, niin siinä oikein keskityt, että työnät semmonen pitkän työn. Mutta onko nyt työn tarvekkeen se tarvittaisi? Kokeillaan sitä. Ja tavallaan se supistus kuitenkin sieltä niin joo, työntää myös sen sitä vauvaa. Siitä on niin molemmat sukien supistus. No mutta fiilis, kun on semmoinen... Se on semmoinen, että sitten se on oikeasti vähän lepää. Samalla kun se työn ollaan kokeillut, ja työnnet vaikka lasket vaikka 10 nyt ulos sieltä. Jees, sulla on tosi hyvä tekniikka. Anna mennä. Kiitä. Jees. Upeeta. Tuntin vaan hienosti työnnä. Ihan uut konkaret. Ja sitten uusi ilma. Mä painaa paljon.